Kartsasta se terve. Tällä kertaa kyllä pelataan tällaista peliä kuin Chivalry Medieval Warfar. Miten vittu tuo sanotaankaan koko nimi. Mutta kuitenkin keskiaikaan sijoittuu vähän tällainen. Kaksi tiimiä tehdään objektiiveja tai lipunvaltaista sun muuta liipalaappa ja tämmönen peli. Vittu kun osaas pelata tätä niin hyvää tulla. Kiik, no vittu laitaan deleet. Oi oi. Perkele kun ei osu. No niin hyvä etten tota omaa tappanut tuohon vaiheeseen saata. Voi vittu. Ei vittu, ei tätä osaa pelata siellä. Vitu hauska peli kumminkin. Vielä kun oppis pelaamaan, niin hyvää tulleen saatana. Ui saa! Saatana, sori jätkä, sori, ei ollut tarkoitus. Perkele. Mit vittu, älä nyt vittu heiluta tätä saatana. Ei vittu. Tää on vittu kyllä. Ah, mulla on jopa 5 pistettä. 3 kuolemaa. Hyvin meni. Saakaan tässä jostain. Ei saatana, mä nyt tiimiä vaihan vaan. Jos tota on perkille. Mennään tällä nyt tämä yksi erää vielä tässä. Jes, selvä. Vittu. Ei saatana, saatana. Tämähän se pikkuisen tympiankin mappi tässä vaiheessa, kun ei ole vittu löy kettä. Sitten kun löytää, niin se on vittu sekuntia mun kuoro. Op, no vittu, älekä vittu homo, saatana. Ei perkele, tappon mä yhden saatana, vittu hienoa. Tappon, totta kai mä tappon. M ja otetaan tuosta tollanen kaveri ja otetaan miekka ja mitäs nämä on? Tower Shield. No otetaan vaikka, John Keynes. Tehän totakin. Tehän vittu tulla yhtä. Oi vittu, mä nyt mitään. No voi vittu selvä. Tehän tota kilpeä käytä, että ei teillä on minkäänlaista hajua. Kaappa se vittu. No vittu mä homo helvettiin sieltä takkaa saatu. Saattaa olla minun vikkaa kyllä ihan tuossa äsken. Ei tässä tuu vittua. Ei tässä tuu. No, spaffin. Mitä tapahtuu? Meni tilttiin kuin paska niinkin. Tottakaa. Ei vittu. Kato yksi siellä hyppelee tai jotain vastaan. Tapa tuossa Leaf Game, näkytti menevän tuo. Join game. Retrieving server, sen vittu. Ja menetimme hienosti yhteen tässä pelissä, että tällainen video tällä kertaa. Kiitoksia, kun olitte mukana katsomassa. Morjens.